Tervetuloa, välkommen. Panna Lehko, Suomen Peter Lundberg. Det var ett din analys om spelen, Peter. Well, first of all, I think it was a good Veikkaus Liiga game and good atmosphere and happened a lot, and these games are very good for Finnish football and for Veikkaus Liiga. So it was a good fight. I think it was maybe not logical that HJK scored in first half and we scored in second half. I think we were a little bit better in first half and had more chances and some big situations there, and then HJK were stronger in second half, but the goals came the opposite way, but that's football sometimes. But over 90 minutes, I think it was quite fair. Good game, good fight. So I'm happy with the team performance. Yeah. Mika Lehko, sua 1-1 tulos. Miten analysoisit peliä ja yhtä pistettä? Joo, mun mielestä vastuussa saa olla kyllä varmaan tyytyväisempi tähän tulokseen, tietysti ajatellen sarjataulukkoja ja ehkä niitä maalitilanteita, mitä tuolla oli. Vastuillakin oli muutama hyvä paikka ekalla puolella, mutta meillä oli ainakin tuplat ja triplat läpiajoja ja 3 metristä ihan vedettiin vaiskariin päin ja muuta, että myös jo ekalla puolella. Jotenkin tuntuu, että nyt ei pyöristä. Meillähän tuommoinen vahinkomaali vielä, että liukastutaan siinä missä vastuussa tekee sen maali. Et välillä koetellaan pari peli jäljellä ja mennään tekemään tämä sama työmäärä viimeistelemään vähän paremmin ja pitää päät vaan ylhäällä, niin kaikki on vielä auki. Ehkä ei enää ihan omissa käsissä, mutta kuitenkin mahdollista ja lähdetään keskittymään heti seuraavaan maanantai-peliin.